Oh my god, vittu tää kuumottaa. Tässä kyllä kestää hetki fiilistellä. Oh my god! Vittu musta muuttuu ihan hirveä hellari kun mä ajan täällä. Ei saatana! Oh my god! Poika se kolmonen. Ei vittu, mun pitää hetki vielä fiilistellä, koska tää on ihan... Siis jännä, siis tää tuntuu... Periaatteessa täällä kakkoselta tää tuntuu samalta mikä se mun pyörä oli maksimitehoilla. Älä myyttä. Joo. Vittu tää tuntuu ihan hullut kakkosella, what the fuck? Ja mulle tulee vielä tehokkaampi, mitä vittua? Tää on niin vitun tappolaite. Tää ei saatana. Oh my god. Mä yritän vähän kiihdyttää täällä nyt kakkosella. Ei vitsi. Tässä kyllä oikeesti pitää vetää semmonen kunnon smoothie roll-offi tolle kaasulle, koska se vetää heti. Toi kakkonen on mun mielestä ihan ok. Joo, se on ihan... Oi vittu. Heti kun vaihto kolme. Ui. Mikä toi oli? Tää on kolmonen. Ei vittu. Ja mä ajan kyllä nätisti. Joo. Otetaan semmonen sweet roll-offi. Okei, pojat. Tää on vittu. Siis toi tuntuu, että tässä on loputtomasti voimaa. Joo, ei uskalla vittu ihan. Ja siis mä pääsin jo niinku vähän vajaa satasen ja tuntui, että mun pasko housuun. Kun tuntui, mä olin varmaan 1/4 kaasulla. Toi on oikeesti todella herkkä. Joo. Mä oon vähän harjoitellut sillä 60 vauhdissa ihan vähän kaasua, niin vittu heti siis tämähän piti... niin nopeesti, että vittu... Niin, kun se vetää, ei tätä voi vetää täyskaasulla ollenkaan. Ei, on oikeesti pakko harjoitella useamman kuukauden ennen kuin uskaltaa ihan kunnolla vääntää. Joo, mä veikkaan, että varmaan normia jos varmaan aina itse asiassa kakkosella. Oi vittu, mutta toi on... Heti piti kyllä laittaa kakkonen päälle. Ja tuon jälkeen, ui! Tää on ihan niinku tää... En mä tiedä, että loppuu sanat kyllä tämmösessä. Oh. Ja siis silleen mä mietin vaan, että siis Kela, että mulla oli kumminkin sama moottori ja silleen, että niinku... Siinä edellisessä... Ja siitä lähtee näin paljon tehoa. Bro, is sick. Mä kuvitella paljon tunnista lähtee. Ei, mä en usko, että mä ikinä pystyn laittaa niinku... Joo. Mä en tiedä tuleeko siitä mun jostain Tesla-matchista oikein mitään, kun vittu mä joudun vetämään jonkun rolling startin, että mä pääsen edes... No aika lailla. No niin, vois vetää pienen roll-offin taas. Ei siis heti kun pistää pikkasen vähän napauttaa kaasa, niin se vaan lähtee niinku ihan... Tässä kyllä kestää oikeesti totutella. Ei vittu oikeesti, siis... Tää reaktio tästä on vaan niinku, et ei saatana, Älä muuta. Tää on kyllä... Se muuten kaikki samat speksit, tuplalevyt ja... Mulla on vaan yksi levy. Mikä tulee? Niin. Älä? Joo, kun siis... Siinä oli... siihen Marotsin keulaan ei saa. Se on renka. Ei kun vittu niin joo, se on noista satana pumpuista. Niin. Voi vittu. Et ei siinä silleen, mutta mä laitan sit sen moottorijarrutuksen silleen. Joo. Et mulla oli, miten siinä edellisessä pyörässä oli, että aina kun painetaan kaasusta pois, niin silloin se vetää heti moottorijarruun. Okei. Et se oli ihan kiva. Paljon se moottori jeesaa tossa noita jarrutus. Kyllä se ehkä ihan vähän sitä. Joo, mutta mä oon tottunut aina siihen, että mä käytän pelkkää moottorijarrua, niin sen takia mä liuin toskin aika pitkään. Joo. Ja mä vaan niinku, kun mä pelkään aina kulutan niitä jarruja silleen. Silloin kun on tää kakkos, niin tää tuntuu ihan kodilta. Tää tuntuu niin siltä samalta kuin se edellinen. Toi kolmonen on vaan niinku se ludicrous mode, vähän niinku, et se on niinku... Ui. Se on käytännössä tavalla vittu just toi konsoli. Joo!
Siis se on ihan niinku eri maailma. Niinku 2 eri pyörää melkein. 5 kilowattia tossa ja 5 kilowattia tässä, niin vittu. Ihan eri. Ihan vittu. Yö ja vittu päivä. Joo. Ei vitsi. Mä rakastan tätä pyörää jo nytte. Tää on ihan hullu. Oh my god. Mä kyllä näen niin itteni tappamassa silleen omaa vehkeä. Mä olin tilannut siihen mun pyörää, niin siihen tulee tuon taakse. Tulee vielä semmoset custom ne hubsing. Niin. Kun ne edelliset tosiaan ei sopinut niihin. Niin. Ei tarvii. Se on vaan hypistely, mutta mä ajattelin, että jos se nyt on maailman nopein sähköpyörä, niin hei. Oh vittu, sit mennään kaikki mitä löytyy. Oh my god. Oi. Meidän saadaan vetää lipat. Lehdet on ihan piturilta. Jep. Sitten tulee olemaan kyllä posket kipeä tämän jälkeen, kun hymyilyttää koko ajan. Älä. Oh. Tää on niin hyvä esimaku sille. Sit kun se tulee. Oi. Pientä harjoittelua. Joo. Ei hemmet. Tää on kyllä pelottava laitos. Mä oon ihan varma, että ne seuraavat videot, sit kun mä saan sen pyörän, niin tulee olemaan pelkästään sitä, että mä vaan koko ajan joka videossa Ei vittu! Tää menee sika kova! Pelkkää tommoista. Noin. Tää on tää paska vittu näistä pyöristä. Miten meni niinku omasta mielestä? Meni ihan putkeen vissiin. Mut joo, pitkään mä oon siikannut just, että mistä saas tehokkaamman. Niin. No tässä nyt on Joo. tehokkain mitä löytyy. Siellä oli yksi semmonen Eco-Rocket, en tiedä. Joo, Eco-Roketit. Et siitähän mä laitoin siihen sähköpyörän ryhmään eka kerta itse asiassa viestiin. Et onks kellään mitään kokemusta ja bla bla bla. Joo. Timo tuli eka kertaa puhumaan. Joo, se oli just, sehän yrittää bongailla sieltä silleen. Et jälkeenpäin niitä vasta vittu just. Niin. Siinä Syklonen pikää noita sillä, että mitä vittu, miten se on mahdollista? Niin sehän mäkin silloin katsoin, että miten voi olla mahdollista, että mä saan 15 kilowattisen puoleen hintaa tyyppisesti jostain steltistä. Joo. Mä olisin niinku, eihän tässä ole mitään järkeä, niinku kusettaaks ne vai mitä? Sitten mä yritän jutella niinku näin ja sitten mä päädyin Endless Spherein sivuille, sitten mä silleen, eli ne ei kuseta, vaan kaikki muut yrittää rahastaa. Joo. Alkuun mäkin olin just, että ei vittu, että tuo on pakko olla joku kusetusfirma. Ihan vittu maasta. Joo. Ei oo mahdollista. Ei oo mahdollista. En usko. Sitten just kun siikas vittu joka kerta niiden Facebook-päivitykset, että vittu new bike for new client. Joo. Sitten mä olin, että vittu. On se pakko olla legitti. Sitten mä rupesin tsiikaa just muutaman bongasin just Facebookista kanssa jostain Saksasta jostain, että on tilannut niinku Syklonen siis niitä asiakkaita, että ei vittu vihdoin se saapuu. Joo. Mä ei vittu, kyllä se ehkä voi olla totta. Ei. Kyllä silti kuumotti, että hei laitat 10 tonnia johonkin vittu Se on niin, Puolaan. sehän siinä just on, että kun se on niin paljon rahaa ja sit kun tavallaan kun se pyörä ei tuu heti, se ei lähe, vaan siinä niinku odotellaan. Niin. Mä ajattelin, että mä kysyn niiltä, että jos ne vois vaihtaa sitten renkaan siinä paikan päällä, että mä ajattelin, että mä vedän burniksen, vedän koko vitun kummin tyhjäksi. Siis niinku, joo, mä ajattelin, että mä paskon yhden. Ihan vaan niinku tilaajien kunniaksi. Joo. Koska silleen, ilman niitä ei mä ois silleen ikinä oikein varmaan sitä pyörää just ikin hommannut. Oot sä ajanut muuten? Joo, mä kävin testaa siellä jossain messuilla. Joo. Ihan lelu. Mut silleen,
ehkä joku... Niin, silloinhan se tuntuu siistiltä. Se tuntuu ihan vitun isolta. Mut kun on ajanut tämmösellä... niin ei oikein. Eli vittu joku 150 on ihan paksi vittu vauhti, mitä näillä vittu voi tehdä. Joo. Mun mielestä ihan käsittämätöntä, että pystyis menee jotain yli 180. Et silleen jännä kun vietiin sitä mun edellistä, niin siinä oli maksimit, veti jotain 120. Joo. Niin tää on niinku tyyli hyvä, kun ei keula nouse vielä silloin. Vitun polko, kun tää tuntuu niin vitun kevyesti tavallaan. Mä oon prässi ajanut kanssa nyt koko elämässä. Mä oon paukuttanut takahumppiin parhaimmillaan koko ajan. Joo. Siitäkään ei saa niin vittumoista adrenaliinia, mitä vittu tuolla 120 vauhtia. Jep. Ja 120 mä olin vittu, et vähän vielä, 130, 135 ja vittu sit oli pakko niinku liinata. Joo. Eikö tässä on niinku pelottavaa se, kun tästä ei kuulu mitään ääntä? Ainoastaan se renkaat. Niin, renkaat humisee. Kun yleensä yhdistää nopeuden niinku johonkin ääneen. Yleensä joo, jos sä heität vittu pikku vaihteella kakkosella autolla ja ajat oikeesti vittu 5-6 tonnissa. Joo. Vittu hullulta. Joo. Sit kun sä vaihdat vittu vitoselle ja menet sitä samaa vauhtia. Ei tunnu missään. Odotan kyllä sit seuraavaa vuotta, kun menee mopomiitteihin näillä. Joo, mä oon messissä vittu. Joo. Mennään johonkin. Siellähän niitä tulee jotain niitä isompia miittejä, niin pakko mennä kyllä. Mikä vitun tähystysvalo? Tai autotietä, ei oo väliä. Mennään autotiet. Suoraan läpi vaan. Täällä taas nyt kun on ne kevyen tieliikenteen poliisit ihan palkattu. Niinku periaatteessa just sähköpyöriä ja näitä muita juttuja varten. Niin en kyllä enää ikin mene sähköpyörällä vittu Helsinkiin. Fakta, en mene. Et en mä halua sieltä mitään vittu sakkoja. Ei mulla ei ole mitään semmoista pakuu tai mitään. Se on vähän silleen perseet, että niinku mä joudun aina ajaa miittiin. Niin on. Et silleen kumminkin kun haluais säästää mahdollisimman paljon virtaa niinku kiihdytyksiä ja tämmösiä. Ja kumminkin niissä miiteissä ajetaan aika paljon välillä. Et joskus niinku varsinkin tuolla mitä nyt täällä on niitä isompia miittejä. Ne ajaa jotain yli 100 kilsaa jopa. Tosin en mä kyllä ikinä ajatellut, että mä jään sinne myöhäisiltaan. Mä ajattelin, että mä vaan ne perussilpuminen on ja Tattarisuolle. Siellä on parhaimmat meihemmit kuulemma aina. Et silleen, sitä mä yrittäisin, että käy semmosessa parissa paikassa. En mä jaksa koko miittiä kumminkaan olla. Se on ihan vitu rasittavaa olla siellä pärinässä. Tulee oikeesti korvat kipeäksi. Tää on niinku, mä oon ihan hypeis, kun mä tiedän, että mulle tulee samanlainen. Mä kestän oikeesti. Ihan uskomaton. Mä oon kyllä tosi siistiä, että tosi hyvä, että sä sait nimenomaan tää. Koska sulla on selkeästi vähän järkeä enemmän päässä kuin nää muut. Kyllä. Se pyörä, minkä mä nyt ostan, mä en sen jälkeen osta enää niinku, mä en hae mitään tehokkaampaa. Joo. No ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Et sitten oli, mulla on se idea, että mä rakennan ton sähkömoottoripyörän joskus. Okay. Sitten en nyt tiedä milloin mä sen aloitan, riippuu rahasta. Hei, kiitti ihan sairaasti, että sai ajaa tätä. Tää oli... Tässä nyt sai niin hyvää esimakua tähän, että oh my god, pyörästä. No just siinä suoralla leikkimässä. Vittu mennään.